Hei, minun nimi on Markku Aarni ja tulen kertomaan nyt osittamisesta, projektisuunnittelun keskeisestä vaiheesta. Eli osittaminen, sillä me tavoitellaan, että me saadaan selville, mitä projektissa pitää tehdä, eli saada aikaan ja minkä vaiheiden kautta tulos syntyy. Ja tehdään harjoituksena tässä nyt auton ositus. Me on keskusteltu asiasta jo sen verran paljon tässä, että olen koonnut niitä asioita, mitä projektin varrella tulee tehtäväksi. Siellä pitää varmaankin määritellä. Auton runko pitäisi saada aikaan, alusta, sähköjärjestelmät ynnä muuta. Ja pistän tuohon muistiin niitä asioita, mitkä on ilmeisen tärkeitä tässä autoprojektin aikana tehtäviä. Osittamisessa on kaksi suuntaa, kaksi ulottuvuutta, jotka pitää selkeästi saada esille. Ja yleisesti pidetään tärkeänä, että me on tunnistettu kohteet, eli ne tuotokset, konkreettiset osat ja asiat, jotka meidän pitää tehdä ja jotka on tunnistettavissa ja havaittavissa ja olemassa projektin aikana ja projektin lopussa. Ja sitten toinen suunta on, että meidän pitäisi saada esille vaiheet, joiden kautta työ etenee ja joiden väliin me voidaan laittaa selkeät välitavoitteet ja arvioida sitä kautta projektin etenemistä. Eli kohteet kertoo, mitä konkreettisesti projektin pitää saada aikaan. No moottori, jos mikä, on autossa konkreettinen osa ja se meillä pitää olla ennen kuin meillä on valmis auto. Alusta jousineen, vetolaitteineen pitää olla runko, johon nämä kaikki asennetaan ja sitten vielä sähköjärjestelmä, jotta kaikki ohjaus- ja valojärjestelmät toimii. Ja kun osittamista tehdään, niin 100% säännöllä on aina hyvä tarkistaa, onko meillä ainakin kaikki isot osat mukana osituksessa. Ja vaikka tämä jatkuu sitten yksityiskohtiin, joita voi olla satoja tämmöisessä projektissa, niin nämä on meidän auton pääkohteet ja komponentit. Sitten projekti etenee päävaiheiden mukaan sillä tavalla, että ennen kuin me päästään rakentamaan tai edes suunnittelemaan, niin meidän pitää määritellä, että millainen auto me halutaan, mitkä suoritusarvot, minkä kokoinen ja näin edespäin. Sitten meidän pitää suunnitella, miten se auto rakennetaan ja sitten me päästään rakentamaan, eli toteuttamaan sitä. Nyt me on löydetty projektille kohteet, eli konkreettiset tuotokset ja vaiheet, joiden kautta työ etenee. Tästä me voidaan jatkaa yksityiskohtiin ja sen jälkeen siirtyä aikataulu, resurssi ynnä muuhun suunnitteluun.